No kyllä sitä pitää rankasta vähän, kato. Jokainen, joka on liikkunut heti. Me ollaan kossa. Eikö toi oli niitä, ei se olisi vaseesta ulos, missä oli niitä vittupäitä. Oh! Oh! Lähti pussiin. Oli siinä istuu. Kuillehän ne on. Ei, ne on liikkunut, ne on edelleen siinä. Minä ampuin tämän tänne. Täällä sadat tänne, hänellä sadat. Eikö ne tiedä, että me ollaan täällä? Ootteko te lähellä? Ei kere ihan Mä oon tänne. niitä ihan vittuun lähellä meinaa. Me tuun kans sinne. No se on Yksi on katolla. vasenessa. Juu. Ne- Mäkin haluan sinne Se on high se. groundiin. Ne voisi ampua. Mäkin Mä voin kannattaa ampua. high... No vittu. Katolla on yksi. Yksi on lähellä. Tuossa se tulee lumivuorta kohti. Missä te ootte? Täällä on vuoro. Ollaan Oskarin kanssa täällä vuoren päällä. Tapetaanko se on katolla? Lähellä on Se on tuossa lumivuorta lähellä äijä, sitten. kiven Juu. päällä. Pest. Me voitais kaikki ampua sitä. Ammutaan. Päähän. Mitä? Vittu. Katolle osu. Mulla on 3 stykkää. Talon oikealla puolella. Eikö Kaksi se? kertaa päähän ja Kaksi svärtaloa jo päähän. Talo ensin. AK sitä. Yksi jää toinen maahan, toinen maahan. Onko se talosvika? Ei oo talos. Osun 2 kertaa sitä, se on siellä takana. Kato. repikö joku minun sängyn? Meidän taloudella. Taas. Mä ainakaan repinyt. Anska ei mulla päkiä enää talossa, niin se on raadettu varmasti sitä. Jäi, ei vittu! Kun se pää, mä kuoliko se äijä? Ei kuulu vielä, ei kuulu. Vittu se on lovisit. Me oikealla. Vittu, pitäis pistää noin Mä katon. päälle. 25 HP ja sit mun jälkeen. Niillä on ihan vitusti medejä tämmösen. Toni, Vein se right. Ei Se oo juoksee. right. Niitä on kaksi. Puoli. Niitä on yksi vielä tavalla. Mä tapoin molemmat. Okei, yksi. Jaa. Lutta. Pasees äijä. Vittu.